No niin. Ton hissin on parempi toimia, koska muuten tää koko kiipeilyreissu on ollut aivan turha. Ajattelin myöskin justiinsa, että mitähän sille äijälle kävi, joka varotti meitä, se mikä oli yltävältä vedessä. Ja itseasiassa ennen kuin mennään tonne, niin aha, jos on laudattu umpe. Selvä. Eiku suoraan vaan helvetin syvimpiin syövereihin. Tän kaiken on parempi olla sen arvosta. Jaha. Häh? Kuka tän repi auki? Miksi täällä on näin paljon tilaa? Okei. Mä olisin ehkä teitä voinut vaan vähän huijaa sitä ja juosta sinne hissiin ja pistää sen päälle. Mutta katsotaan, jos saataisiin se vaikka vähän kauemmaksi tällä kikalla. Oi! Mitä helvettiä? Haps! Au, au, au. Okei. Okay. Ei! No toi on vähän hitaan puoleen, kaveri. Oo, sinä et! Totta kai niillä oli toinen reitti tänne. Vedä se kiinni. Yes. Morjes. Hävisitte. Jess? Her name is Lynn. Blake, oot sä nyt oikeesti ihan okei? Oikeesti? Ei! Totta kai se hissi menee paskaksi. Totta kai. Oi, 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 oi! Ihan niinku asiat ei ois tarpeeksi huonosti jo nyt. Wow, okei, jos me nyt mennään tohon, meidän pitää hypätä yli todella nopeasti. Okei, Blake, mene! No se ei ollut liki. Ei yhtään. Okei. Ei oo pitkä matka enää, me ollaan nyt täällä kaivoksissa. Trapped. I was never gonna get out. Now I knew it. At least I'd be there with her. Ei, on täältä joku muu reitti. Pakko olla. Ei se vaan yksi ja ainoa hissi voi olla. Ei siinä ole mitään järkeä. Ja ihan sata varmasti noi saastaset heretikit löytää jonkun reitin jostakin, mistä tunkeutua läpi. Noni, ellei noi sitten on niitä, ketkä majailee täällä 24H. Oh, shit! Lynn! Ei, ei,
Ei. Se kuuli meidät. Please, kestä vielä hetki. No se ylös. Noin. Siellä on alhaalla joku. You're not evil, Blake. Just confused. Mistä toi pastori puhuu? Se oli lähellä. Ihan liian lähellä. Onko tää varmasti oikea suunta vai? Meneekö tää vielä? Ei, joo, ei sinne pääse. Okei, kokeillaan uudestaan. Jos vaikka tällä kertaa ei tämmönen monikätinen kähmäilijä tulisi vastaan. Siihenkin vedet yksi tommonen nätti koriste. Jeesus sentää. Fuck. Järkevä laittaa tänne. Nähän tukehtuu tähän savuun. They lived down here. No. Not lived. I had to find Lynn. I hoped I hadn't already. Pakko pitää nyt pää mahdollisimman selvänä. Het? Mitä? Okei, tuolla on aukko, minne voi mennä. Joo. Taskulamppu. Näissä paikoissa ryömiminen muistuttaa mua yhdestä tarinasta, minkä mä joskus netissä luin. Se kertoi jostain kaivosharrastajista, semmoista, tai siis tyypit, ketkä niinku... Mitä? Ne tyypit niinku etti tämmösiä luolia sun muita ja tutki niitä. Ja ne löysi tämmösen luola, mikä oli äärimmäisen ahas, missä niitten piti porailla ja tehdä ties mitä, että ne sai sen mestan niinku kiipeämiskuntoa. Lopulta alkoi kuulemaan sieltä ääniä, niitten siviilielämä kärsi ja lopulta se tarina vaan yhtäkkiä loppuu, just kun se sanoi, että hän aikoo selvittää mitä siellä tunnelissa on. Okei, kai mä oon menossa oikeaan suuntaan. Toi näytti siltä käytävältä, missä mä aikaisemmin olin. Se ei oo se, okei. Se on lukossa. Hetkinen, se on lukossa. Se mennät sinne toiselle puolelle varmaan muuten pääsee. Jos kerran ne ei oo kuollut tähän savuun täällä jo, niin täällä on pakko olla sitten ilma-aukko jossakin. Okei, jos meidän tarvii mennä piiloon, niin mennään tohon. Mitä? Onks täällä jotain? Miksi tänne voi mennä? Onks tää vaan hämäys? Onks tää vaan umpikuja? Eiku ei, tuolla. Tässä oli äsken porukkaa, mutta nyt niitä ei... Joo, no siinä ne oli. Joo, siinä se oli. Kyllä siellä oli porukka. Ennenkin, joten.
Sit menoks! Ouh! En meinannu edes huomata. Okei, ne lakkas jahtaamasta mua. Hyvä. Pitää saada tääkin filmille, hehe. Ups. Voi helvetti. No niin, mitähän se siitä sanoo? Decorated with the dead. I checked faces looking for Lynn. Looking for my own. For Jessica. For Jessica. Blake, please pidä kaikki sun marmorikuulat tallessa nytten vielä. Se ei johda mihinkään hyvää, jos sä nyt alat tulemaan täysin hulluks. Mitä täällä on? Okei, täällä on piilopaikka, kaappi, mikä näyttää sitä, että sitä voisi työntää. Okei. Miks tossa on nukke? Come on, nyt loppuu toi nukkejuttu, se on vanhentunut jo. Hetkinen. Tuolla. Hetkinen, mä menen samaan suuntaan. Ei ku, mä oon tyhmä, mun pitää raahata se. Oottakas. Joo. Vetä se tänne näin. Joo. Jättää se tähän. Vääntää tästä. Ja nyt pistää se menemään taakas. Just näin. Hyvä. Niin, ali vaan. Yes. If you've done something, I want you to tell me. Ole sä nyt hiljaa. Ei. Ei se jäi sen. Oh. Ei mennä sinne. Mennään tänne. Selvästikin paljon mukavampi paikka. Jollakin muulla oli sama idea, kato. Kauan aikaa sitten nähtävästi. Ah, sulla kans. Oi! Älä puto! Ah, hyvä. Se mennäs loppu on lyhyen. Okei, noin. En mä tiedä mihin luottaa enää, alas vai ylös vai... Mitä? Miks? Hetkinen. Noi lurangot. Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Loving and hating God is the same thing. Like making and killing children is the same thing. She told me to meet her in the music room. Niin, Jessica vai? No, tossa näkyy maan välistä missannut jo. Noita kuvauksia tai lappuja tai jotain. Kuin älyttömän pitkä matka meillä vielä on. Ei näitä alueita koskaan kaivettukaan enää. Nää on luonnollisia kivimuodostelmia. Oh, mitä? Onks pakko? En mä saa sitä.
Sofia. What have you done to Lynn? Where is she? Hetkinen. We are creatures of appetite. Val! I want to feel your hunger. I want to see your true face. Your seed will burn this world. Where's Lynn? Mikä vittu teitä vaivaa? Welcome her, infant lord. Naked, hiding nothing. Infant lord? Crazy motherfucker! I show my true face. Show me your true face. Mitä sä teet? Täh? Joo, mä häivyn. Mä en jää kattomaan tätä. Mis mä oon? Mitä? Mis väli? Okei, joo, käy. Missä se on? Missä se puhuu? Ootas nyt. Ai vittu, vettä. Nyt Blake, pysy järjissä nyt vähän aikaa. Muuten me ei selvitä tästä. Sähkö? Ei. Ei kiitos. Tossa. Okei, ei pränkkejä nyt, okei? Okei, se meni ohi. Missä mä oon? Okay. Hetkinen. Meillä on toinen vipu jossakin. Ilmankosto ja valo tuolla ei sammunut. Ehkä se on täällä. Onko tossa naru? Se on... Okei, okay, joo ei, se oli vaan... joku grafiikkajuttu. Kaiken järjen mukaan Val on nyt tuolla toisessa tilassa. Kaiken järjen mukaan. Ei sillä, että missään olisi ollut pitkä aikaa mitään vitun järkeä enää. Varmaan täällä. Jos mä sammutan nää sähköt, se varmaan älyää saman tien, missä mä oon. Mä voin työtää tänkin siihen. Okei. Auttaako se jotain? Luukku. Hetkinen, voinko mä pudottaa välin tonne? Ei se ainakaan anna pediksi, jos mä menen siihen päälle. Hitto, täällä ei oo mitään. Perse. Hitto, mulla menee vaan pattereita tässä touhussa. Turn off the electricity. On mulla vielä pari.